Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Moikka! Tänä päästään leipomaan sitten pullaa, joka mulle on todella lähellä sydäntä. Nyt me tehdään tämmöinen Stollen kranssi. Tässä on hieno kuva siitä, minkälainen siitä sitten pitäisi saada aikaiseksi. Ja täällä on vähän tarinaa. Tämä on aika kiva just, että päästään vähän tarinan kautta kiinni tähän. Keski-eurooppalainen hieno joululeivonnainen ja lähtee liikkeelle oikeastaan aika yksinkertaisista asioista. Mä oon vähän raastanut jo tänne marsipaania valmiiksi ja pistetään hiukan vielä lisää. Marsipaani kannattaa raastaa aina kylmänä, niin silloin siitä saadaan tuommoista nättiä, hyvää, irtonaista raastetta. Tämä määrä riittää hyvin. Ja nyt sitten siirrytäänkin sen jälkeen niin tähän taikinan käsittelyyn. Täällä on hyvin kohonnut pullataikina. Hyvin perinteinen pullataikina. Ei mitään sellaista uutta ja ihmeellistä. Vähän jauhoa pöydälle. Ja tämän jälkeen laitetaan taikina sen jauhon päälle ja lähdetään kaulimella muotoilemaan sitten 50 kertaa 70 senttiä oleva levy. No niin, taikina alkaa olla hyvin kaaviloitu tähän pinnalle ja tämän jälkeen mä levitän siihen sitten tämmöisen pehmeän rasvan. Tämä on ehdottomasti paras muun muassa vetää ihan lusikalla tai lastalla. Jos vetää lastalla, niin saa vielä tiiviimmin sen, mutta jos lusikassa on se, että tästä tulee tänne vähän mummu-meininki muun muassa. Saa olla vähän tolle vähän niin kuin reilusti. Se on aina niin kuin paremman makusta sitten lopputuotteessa. Tämän rasvan jälkeen levitetään pinnalle suklaarouhe ja sitten tämä raastettu marsipaani. Ja sitten mä lähdenkin rullaamaan sitä semmoiseksi käärleeksi. Ja nyt me tehdään sitten se varsinainen viiltoosa. Eli leikataan lähes pohjaan saakka aina viilto tästä kranssista, jonka jälkeen mä vähän aina käännän niitä sivuja sitten niin, että saadaan niinku kivan näköinen siitä pinnasta. Noin, nyt on nätisti noin viipale tossa, pistetään liina päälle ja annetaan kohota puolisen tuntia. Sen jälkeen vielä ennen kuin se menee uuniin, niin hiukan kannattaa vielä tönästä niitä viipaleita sillä ristikkäin, niin tulee kauniimpi lopputulos. Mä leikkaan tosta vadille nätisti semmonen hienon kehän, raastan pintaa vielä vähän suklaata ja marsipaania ja tietysti tomusokeria, se kuuluu tällaisen keski-eurooppalaiseen kranssikulttuuriin hyvin. Ja voin saattaa päähän paahdettuja manteleita esimerkiksi lisää, jos haluat. Mut tämmönen herkku, kokeilkaa ihmeessä, pullaa meille kaikille tuttu, mutta tässä on vähän uudenlaisia efektejä, vähän marsipaania ja suklaata mukana. Nähdään jälleen huomenna, moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.